Olisiko täällä muuten joku teidän oma esimies täällä paikalla? Eli täällä joku esimies pakko olla? Täällä on kuva, nyt tuli 4 lisää. Oho, nyt täällä on 4 poliisi. Niitä on pyydetty. Voitko lopettaa sen puhelun? Mä soitan just tälle vastaavalle henkilölle, joka oli... Joo, ei tarvii soittaa. Hän puhuu just nyt. Poliisi pyytää teitä poistumaan nyt tästä paikalla. Okei. Okay. Sit kansi ehkä lähtee. Voitko laittaa kaiku? Kulti, sit kansi ehkä lähtee. Okei, eli se keskeinen kysymys tuota puhelu, joka juuri sai tällä henkilöllä, jota mä kysyn, että minkä takia miehet eivät saa olla kahvilassa. Joo, ne ei välttämättä enää montaa käskyä anna. Kerro, selität mulle, että voidaan mennä tuonne ulos keskustelemaan, kun teitä on pyritty sisäisesti poistumaan. Eli on saa ystäväni. Mennään tuonne ulos keskustelemaan. Et nämä menee uimaan, Joo, no, tämä koski siis hän menee sua. Hän menee uimaan. Tämä aina menee uimaan, mutta kuvaaminen loppuu. Kulti. Kuvaaminen loppuu. Okei, eli saavuna taas näistä menee uimaan. Okei, eli miksi kuvaaminen on kielletty tässä näitässä tuulivaarissa? Tämä on julkinen tila. Kerro mulle. Onko se joku perustelu, joku vastaava? Kuvannaan näitä tyypit, aivan törkeitä käytöstä. Suomalaiset ajetaan ulos täältä, peittää tuon nimilappuun. Sen takia sä revit mua. Kerro mulle perustelu. Poliisi voi ottaa sun kiinni, jos et sä noudata käskyjä. Ei, mut sinun pitää perustella se käskyjä. Hei, kuvata. Sinun pitää perustella. Poliisilain perustella. No kerro vähän tarkemmin. Mikä tää poliisi lakia? Lähetään tänne. Elikkä mikä se peruste on, että mut poistetaan täältä näin? Kerro, mikä se peruste on? Kerro, kato, okei, jota kuvaa koko ajan. Elikkä mikä, älä työnnä mua, voi sattuu! Sä ymmärrä. Mulla on jalka kipeä, idiotti. No sen takia, että sä revit mua, että mä menen kaatuun. Mä tulen hitaasti, ymmärrättekö te? Hyvä, meen vaan turvallisesti. No älä koske mua koko ajan. Mä pidän sitä kiinni, että mä oon kaatuun. Ei tarvitse, mä pysyn kyllä pystyssä, okei? Okay. Noniin. Elikkä mulla on todellakin polvilumpi on mennyt murskaksi. Te töditte mua täällä näin ja poistatte mut täältä alueelta, vaikka mä en tehnyt yhtään mitään väärin. Ja te ette ole minkälaista perustelua, minkä takia, vaan ainoastaan mä haluan mennä kahvilaan silloin, kun mun vaimo menee uimaan ja mulla on kielletty se. Sitten mä sanon, okei, no mä olen sitten tuossa odottelen tuossa tuulikaapissa, sekin on kielletty. Okei, sitten mä sanon, no mä menen sitten tuon ulkopuolelle odottelemaan. Ja nyt te poistatte mut kokonaan alueelta, antavat mitään pois. Selvää. Kuvannaan kaikki. Nyt nähdään, mikä on Jyväskylän poliisin taso. Ja varsinkin tämä henkilö, niin toimii tosi törkeästi. Alkoi töniä mua sillä tavalla, että mä melkein kaaduin tämän jalkaan. Mä oon ohjannut sua ulos tälleen. Joo, varmaan. Älä koske mua koko ajan. Mä koko ajan selitän, että sä oot kaikista törkein tästä näin. Ei tarvi huutaa. Kyllä tarvitsi silloin, kun sä melkein kaadat tähän mun jalkani kanssa. Älä koske mua enää uudestaan. Tosi vaarallista. Mä silloin, kun mun tarvis koskee. No sulla ei ole mitään tarvis koskee. Kuvaa tätä näin. Tää taso on joku... Joo, täällä huudetaan. Mä kuulen pienemmällä äänellä. Sä koko ajan puhut mun päälle. Huomaat, sä puhut. Onko sulla henkilötodistus? Älä tuu eteen! Onko sulla henkilötodistus? Kato nyt, hei! Ei, me mennään tähän sillä tavalla. Hei, laita kaadun joku lappu siitä sivummalle. Miksi? Kato sinä ees. Kato hei, nyt alkaa selittää. Joo. Just kun se mennään tuohon lampun alle, niin saadaan tää... Me vähän kauemmas. Mennään lampun alle. Älä koske mun vaimoa! Noniin, että menee vähän kauemmas tästä. Älä koske mun vaimoa! Noniin. Me ollaan... Sen takia, että on koske... Älä huuda. Hei, sen takia, että on... Älä huuda. Mitä sä mulle kisottelet? Älä huuda. Mä huuda silloin. Älä huuda. Tää ei oo huutamista. Onks tää huutamista? Ei käy. Mä puhun tällä tavalla. Tää ei oo mitään huutamista. Te koskette minua. No. Te tönitte mun vaimoni. Te melkein kaadatte mut, kun mulla tässä ei jalka. Henkilötodistus. Mä sanoin äsken sulle, että mä annan sulle sen. Kunhan sä et puhu mun päällä koko ajan. Sä puhut mun päällä koko ajan. Voit sä ottaa 5 sekuntia on hiljaa, niin mä otan sen esiin. Sopiks tää? 5 sekuntia. Voit sä pysyä se 5 sekuntia hiljaa. Kiitos. Ei. Eli anna vielä perustat siitä, että minkä takia sä vaadit muuta joku henkilöstötodistuksen. Poliisitehtävä menossa, me halutaan tietää, kuka sä on. Ai jaa. No mikä tää poliisitehtävä? Ei, anna sen henkilötodistus nyt tähän näin, niin tarkistetaan. Mä haluun perustelut, jolla ymmärrätkö sä? Perustelin sulle jo. Tos
tässä epämäärin siitä, että on niinku poliisivaltion perusteluita. Sä luulet, että joku poliisi, sä olet heti isottelemaan. Elä huuda. Sä, mä en, onks tää mukaan huutamista, kun mä sanon, että sä isottelet mua? Sä käytät koko ajan poliisivaltaa väärin. Sä käytät poliisivaltaa väärin koko ajan. Tää sieltä on kiusaamista. Mä en tehnyt yhtään mitään väärin. Mä halusin mennä tuonne kohvilaan. Ja sitten varovarassani. Okei, no hyvä. Tässä nähdään. Tämä on ainakin erinomainen valo sulla. Hyvä. Kuva koko ajan tänne päin. Katsotaan kuka näistä kaikista törkeiltä poliisi. Eli täällä muslimit menee uimaa. Ja sitten mun vaimokin haluaa mennä uimaa. Niin sitten mua ei pääse kahvilaan, ei edes tuulikaappiin. Ja sitten tulee nämä isottelevat poliisit, joista nyt selvästi... Joo, sä oot vähän rajatapaus. Ehkä sä teet niin kuin käsketään, mutta tää sun, sun kollegas menee koko ajan liian pitkälle. Se olisi aivan hyvin voinut käyttää tuon asiallisen. Se alkoi selkeästi repimään mua, kysymään mun henkilöllisyystodistus, naurettavaa. Et sen takia on tosi tärkeä saada näitä suoria lähetyksiä. Marina, äkse, tuu lähemmäksi. Miksi sä niin kaukaa kokeen? No, koska mua kielletään olemasta lähellä. Ai jaa, kuka näistä kielsi? No, tää... No, hän, hän joka pisti just äsken nimilappunsa taskuun. Tuo viereen koko ajan, koska se sit tulee valoa. Niin nähdään, kuka täällä on millainen poliisi. Nähdään taas, millaista niin poliisivaltataktiikkaa täällä käytetään. Törkeetä häiriköintiä. Eli me tultiin täysin asiallisesti tänne.